Kiekkovantaa JYP-akatemia jälleen kerran vastakkain ja vieras voittoa tänään 3-1 päättyi ottelu ja tuttu tapaan molempien joukkueiden päävalmentajien yhteenveto pelistä ja aloitetaan vieraista Jukkaan ja Ville. Me pyrittiin tänään siihen, että me saataisiin viisikon tiiveys hyväksi Kiekkovantaa vastaan, koska tunnetaan joukkue, että ollaan pelattu kuitenkin tässä niin monta peliä jo vastakkain. Ja se, että kovalla luistelulla, jos laitetaan tuo kenttä tiiviiksi, niin varmasti saadaan tasainen ottelu sen kautta, että tulee se meidän puolustaminen laadukkaammaksi ja myös sitten meidän kääntöpelaaminen pystytään pääsemään hyvin syöttöketjuihin. Ja mun mielestä meillä pelisuunnitelma sillä tavalla piti loppuun asti, että olen iloinen siitä, että ensimmäiset vieraspisteet joukkueelle ja joukkue ansaitsee niin sen työn kautta sen voiton sieltä. Ja hienoa tänään Jaakko Jokinen pelasi isot minuutit puolustuksessa ja teki ensimmäisen maalin ja tämmöiset mukavat pienet onnistumiset viisikkopelien osalta mitä ollaan haettu, niin niistä on mukava ottaa matkaa ne asiat ja mun mielestä ollaan oltukin hyvin oikealla tiellä tässä pitkän matkaan. Tämä on kova sarja edelleenkin. Tässä joukkue voittaa, toinen häviää ja tämä on mahtava sarja pelata. Kiitos. Ja kotijoukkueen päävalmentaja Pekka Kangas, alusta ole hyvä. Kiitos, onnittelut JYP Akatemialle. Ansaitsi tänään voittonsa. Meillä on tällä hetkellä, Jukka sanoi, että he on menossa oikeaan suuntaan, me ollaan menossa väärään suuntaan. Ja emme noita pelaajia voi syyttää, että tiedettiin, että tänään tulee eilen levännyt joukkue vastaan ja oltaisiin tarvittu eka maali siihen, että oltaisiin saatu vähän mentaalienergiaa, että kyllä tuo oli niin kuin vaikea oli pumpata, että se oli aamusta lähtien semmoista hirveän aneemista ja pojat on väsyneitä, ei, siitä on turha kieltää. Me ollaan jotenkin tuntuu, että me ollaan pelattu näitä 3 peliä 4 päivään aika paljon tässä ja tuntuu, että aina tulee jossain perjantai, lauantai, jompana kumpana päivänä tulee aina levännyt joukkoja vastaan ja kyllä silloin tarvitaan siihen alkuun onnistumisia, että sitten päästään siihen peliin kiinni. Ja kyllähän sen nyt kaikki näkee, jotka tänään oli katsomassa ja on nähnyt meidän kauden aikaisempia pelejä, niin eihän tämä ole se Vantaa, mikä alkukaudesta on ollut. Että jos mietitään, kuinka paljon tuossa nyt tällä hetkellä vaihtuvuutta, niin ei siellä montaa jätkää. Sanotaanko, että jotka pelasivat aika 5 runkosarjapeliä, niin taitaa olla ihan 2-3, jotka on niin kuin mukana siitä ryhmästä, että niin kuin sanoin, niin ei poikia siitä voi syyttää. Kyllä ne varmasti haluaa voittaa ja jättää kaiken tuonne jäälle, mitä on irti otettavissa, mutta tällä hetkellä tarvitaan varmasti vähän apuja jostain muualtakin kuin noilta pelaajilta, että kyllä ne hyvin tekee töitä ja pelaa niillä avuilla mitä on, mutta nyt on väsy ja rosteri sen kun kapenee, että tässä vähän mietityttää itsekin, että mitä tässä pitäisi tehdä, mutta nyt huilataan ajatukset pois jääkiekosta ja kohti ensi viikkoa, mutta ei muuta. Niin hieno mahdollisuus taas tuli yhdelle nuorelle Kiekkovantaan pelaajalle Aleksi Rekonen tänään liigadebyytti. Mutta ei se varmaan voi olla vaikuttamatta tuohon otteluun valmistautumiseen niin päävalmentajan näkökulmasta. No ei missään nimessä ykkössentteri lähtee, mutta kyllä se on niinku tämän synkkyyden keskellä se on se piristysruiske myös itselle, että jotain täällä tehdään oikein, että jätkä kelpaa tonne ja saa mahdollisuuden ja sen takia tätä tehdään niin kuin tätä hommaa, että saadaan noita nuoria tonne isommille areenoille, että tuskin me nyt JYP Akatemian kanssa mistään liiganoususta haaveillaan. Että kyllä se on meidän tehtävä. Totta kai voitosta pelataan ja halutaan menestyä niin hyvin kuin mahdollista, mutta se on myös iso osa tätä Vantaan jääkiekkoa, että saadaan noita nuoria tonne ja mun mielestä se on niin kuin hieno homma, että ne kelpaa tonne. Ja aina saa mennä, kun vaan kutsu käy. Se on heidän uralle hieno juttu. Jes, kiitos tästä ja eiköhän me lähetä sinne. Tää on sillan viettä. Kiitos.